Moikka täältä Castilla-La Manchasta, tarkemmin sanottuna vielä Valdepeñasista. Täällähän vallitsee noin viinimaailmassa aika raakakin mannermainen ilmasto, eli talvet voi olla hyvinkin kylmiä, jopa -10 astetta. Toisaalta kesällä jopa 40 astetta kuumia päiviä. Täällä valmistetaan ja kasvatetaan Espanjan yleisintä valkoviinirypälettä, nimittäin Airenia, jota kuitenkin aika pääsääntöisesti käytetään espanjalaisen brändin valmistukseen. Sen lisäksi sitä käytetään valkoviineissa usein tämmöisiä pöytäviiniluokituksen omaavia valkoviinejä tai sitten sekoituksessa muiden valkoisten rypäleiden kanssa. Mutta jos sä haluat tietää lisää espanjalaisista valkoviineistä, mene ralluviinikoulu.fi-sivustolle ja tilaa Espanjan valkoviinit -kurssi. Nähdään Rallu Viinikoulun sivuilla. Moikka!